Kauan sä oot tuntenut Helenan? Lukiosta. Muut sen ajan kaverit on jäänyt, mutta Hellun kanssa meillä aina juttu luistaa. Onko sun sellainen tunne, että teidän ystävyys olisi yksisuuntaista? Että ranta ottaa enemmän kuin antaa? Hellu on aina ollut mun tukena, kun mä oon tarttinut sitä. Mun eksä oli kyllä sitä mieltä, että Hellu on ehdottomasti narsisti. Mä sanoin kundille, että sitä kutsutaan hyväksi itsetunnoksi, että sen ego ei vaan kestä vahvoja naisia. Mähän nostan penkistäkin tuplasti enemmän kuin se. Tiesit sä rannan huijauksesta? Mä en tajua, miksi se ei kertonut mulle. Tai että miksi se lähti tekemään mitään sellaista. Se tuli kuitenkin ihan hyvin toimeen. Mitä sä olisit tehnyt, jos se olisi kertonut? En mä tiedä. Tiedätkö, miksi sun ystävä karkasi, minne se olisi menossa? Se on välillä vähän sellainen. Hakee jännitystä, kun elämä käy tylsäksi. Kyllä se vähän rauhoittuu, kun sen poika syntyi. Jos joku tietää, missä Hellu on, niin Rami. Tää on tää klassinen penkistä nousu. Tää kannattaa hallita täällä salilla. Hop, hop, hop. Yksi, mikä vaikuttaa tosi paljon meidän hyvinvointiin, on musiikki. Liian usein unohtuu nämä naurulihakset, eli syvät ja vinot vatsalihakset. Tämä treeni ei sovi kaikille. Tässä pitää todellakin ylittää itseensä. Eli hirveän usein meiltä unohtuu tämä kropan palautuminen. Jaksetaan vaan katsoa ne lopputekstit, niin ei tule loukkaantumisia.